Terveydessä, olen Jennina Keisala. Salla Hemminki yrittäjänä ja ollaan hotelliravintola Keilahalli Alvariinissa Alajärvellä. Koulussani Luovissa oli parhailla alkamassa työharjoittelun ensimmäinen osakkeeni, mutta minulla ei ollut oikein mitään vaihtoehtoja omassa kotikunnassani. Terttu auttoi minua etsimään kyseisiä paikkoja, kunnes törmäsi tähän Alvariiniin ja oli yhteyksissä välittömästi Salla Hemminkiin. Salla Hemminkin suostuttua minut tänne työharjoittelemaan ja olen viihtynyt täällä todella hyvin. Olen kodinhuoltajan puolelta. Eli tarkemmin sanottuna voisin työskennellä sekä tällä keittiöalalla, vanhainkodilla, päiväkodilla ja muualla, että mun ammatti on aika sellainen laaja valikkoinen. Eli harjoittelut tosiaankin Jenninalla meni tosi kivasti täällä meillä ja Jennina oli tosi ahkera työntekijä ja selkeästi halukas oppimaan monennäköistä uutta. Totta kai yrittäjänä sitten näki sen palon siitä Jenninasta, että on halua ja Jennina tiedosti selkeästi, että hänellä on omia puutteita, mutta Jennina oli tosi halukas tekemään töitä sen eteen, että saadaan tehtyä ja aina auttamaan ja mikäpä kun tuommoiset taitavat kädet oli, niin sitten tuli harjoittelu ja toinenkin ja tuli tosiaankin vielä tämä kolmaskin harjoittelu. Niin sitten Jenniina oli vielä niin kun koulutuksen suhteen tavallaan viimeistä harjoittelua vajaa ja senhän sä suorititkin siellä teillä päin. Mä harjoittelin sen, mikä teko? Mäntytuulen hoivakodissa. Mutta Jennina tulikin sitten kysymään meille kesätöitä ja sitten siinä pohdiskeltiin vähän se, että no mitenkäs saataisiin onnistumaan. Ja sitten meillä tuli onneksi vastaan tosiaankin tämä työkokeilumahdollisuus työvoimatoimiston kautta. Ja puoli vuotta Jennina oli sen turvin meillä harjoittelemassa ja niin sanotusti vahvistamassa työtaitojaan. No siinä vaiheessa vielä meidän yrityksellä mietittiin kovasti, että voitaisiko me palkata Jenniina ja miten me onnistuttaisiin tässä tilanteessa. Ja silloin oli vielä ehkä hieman epävakaat kun talouden suhteen, että vähän Suomikin oli, että missä vaiheessa ollaan menossa. Ja siinä vaiheessa tulikin sitten tämä osaamisen ovikoulutus Jenniinan kohdalla ja se tarkoitti sitä, että me saatiin valittua tukevaa koulutusta, eli Jenniina otti laitoshuoltajan ammattitutkinnosta 30% osuudelta koulutusta, jota hän sai käydä täällä Alajärvellä pääsääntöisesti. Ja se on myöskin tukemassa, että kun meillä on kerroshuolto tuossa siivouspuolella, niin sitten Jenniina teki siellä sitä harjoittelua. Toki samaan aikaan hän teki myös keittiöllä, eli 70% oltiin töissä. Mä sain sitten sanoa Jenniinalle, että jos onnistutaan saamaan palkkatuki ja asiat kaikki kuntoon, niin kyllä me Jenniinalle sitten jatkoa kovasti yritettiin siinä tehdä ja näinhän se onnistukin. Ja nyt syyskuussa sitten on aloitettu Jenniinan 1,5 vuoden seuraava operaatio, eli siihen asti Jenniina on vähintäänkin meillä ja ihan oikeana työntekijänä ja Jenniinasta todellakin saadaan se 50% palkkatukea. Sen lisäksi sitten on tämmöinen työolosuhteiden järjestelytuki. Saadaan muutamia tunteja kuukaudessa avustusta siihen, että toinen työntekijä avustaa Jenniinaa töissä siellä keittiössä. Se oli mulle todella iso juttu, että mä pääsin edes jopa työharjoittelemaan, koska mä oon aina unelmoinut ihan oikeassa töissäkin, että saisin joskus jopa saa palkallista. Ja se työharjoittelu oli mulle todella tärkeä asia. Siinä se myös, että pääsin tekemään asioita ja pääsin harjoittelemaan ja uusimaan itseäni, että kehityin siinä samalla itsekin todella paljon. Tämähän on sellainen pitkä prosessi, mikä tässä on ollut, ja aina se, niin kuin se ohjaus tulee suurena osana kyseeseen. Opettelua toisesta, ja eikä pelkästään niin, että me oltaisiin opetettu vain Jenniinaa, vaan kyllähän Jenniina on myöskin tuonut monta sellaista asiaa, ja me ollaan kasvettu myöskin tämän koko projektin ja prosessin aikana. Ja se, mitä me ollaan saatu, niin me ollaan saatu osaavat kädet, lisäkädet meille tuonne keittiölle avustamaan ja auttamaan. Nimenomaan meillä asiakasmäärät on ollut lounaan suhteen kovasti kasvussa ja sitä myöten myöskin tietysti tämä tarve oli sitten ja tarpeeseenhan me Jenniina toki sitten palkattiin.